Kello loi 9. Aloitetaan virallisesti webinaari. Tervetuloa Adeonan webinaariin. Tänään puhutaan kaupallisesta tuotetiedon hallinnasta ja olemme taas tehneet barometrin kaupallisen tuotetiedon hallinnan tilasta Suomessa. Ja lähdetään liikkeelle. Mun nimi on Kim Korhonen, toimin tässä vähän niin kuin puhemiehenä ja sitten esitellään meidän webinaariosallistujat. Aloitetaan meidän tiimin Aurasta, joka on täällä mukana teknisenä henkilönä. Jos tulee kysymyksiä tai jotain liittyen teknisiin asioihin, heitä viestiä tuonne Q&A-osioon. Ja totta kai Q&A-osioon heittäkää viestejä, heittäkää kommentteja, mitä ajatuksia tulee itse tutkimuksesta, tutkimuksen tekemisestä ehkä jos tulee, ja tutkimustuloksista. Näitä kysymyksiä me koitetaan loppuun jättää varaa aikaa ja käydään niitä sitten läpi. Hyvä. Eli tuloksia julkistamassa tänään Katariina Tenhunen. Hyvää huomenta, Katariina. Hyvää huomenta. Eli tutkimustoimisto Vastakaiku ja Katariina tiimeineen Suvin kanssa on ollut tekemässä tämän tutkimuksen meille. Ja esitteletkö lyhyesti itsesi? Kiitos. Joo, tosiaan Tenhunen Katariina ja pitkä tausta konsultoinnista, valmentamisesta ja tutkimuksista. Olen erityisesti tehnyt paljon töitä asiakaskokemuksen ja brändin ja myynnin kehittämisen parissa ja nyt sitten ihan alkuvaiheesta lähtien päässyt suunnittelemaan sitten tätä barometria myöskin tuotetiedonhallinnan nykytilasta, että nyt on mielenkiintoisia tuloksia nähtävissä näiden 3 vuoden kehityskaaren aikana. Kyllä. Ja sitten Patrik Palats Adeona-tiimistä. En malta olla kommentoimatta, että todellakin nyt ollaan Adeona-tiimiä. Tämän vuoden alussa me tehtiin brändiuudistus Adeona tuotteen 20-vuotisjuhlan kunniaksi ja jätettiin meidän yritysnimi Kanter Oy taustalle ja itse asiassa vaihdettiin juuri myöskin yrityksen nimi Adeona Oyksi. Sama Y-tunnus, sama porukka, sama hyvä jengi täällä ja hyvä meininki. Mutta Patrik, hyvää huomenta. Huomenta Kim ja Katariina ja Aura ja huomenta kaikki linjoilla olevat. Oikein hyvää tilastotiistaita mun puolesta. Joo, tosiaan näin tehtiin. Eli jos joku on ollut meidän aikaisemmissa webinaareissa mukana ja ihmetellyt, että mihin Kanter on kadonnut, niin se on tosiaan sillä lailla, että päädyttiin, että jatkossa mennään yhdellä nimellä ja yhdellä brändillä. Ja nyt se on vihdoin pitkä projekti konkretisoitunut tähän pisteeseen. Tosi mielenkiintoista olla tänään täällä mukana. Ja mun piti kommentoida, että miksi me tutkitaan tuotetiedonhallinnan tilaa kotimarkkinassa. Hyvin lyhyesti siihen. Yksi on se, että kukaan muu taho ei sitä tutki Suomessa. Me ollaan uteliaita ja tietysti nyt niin kuin uuden brändinkin myötä halutaan vahvistaa meidän ajatusjohtajastatusta markkinassa ja tämä on oiva keino tutkia ja kaivaa niin kuin tietoa, insightia aiheen tiimoilta. Mutta me ei missään nimessä kaiveta sitä vaan itseämme varten, vaan me on saatu paljon palautetta asiakkailta ja kumppaneilta, miten arvokas ja hyödyllinen tämä meidän barometri on tulosten valossa heille. Ja kaikille muillekin me halutaan tutkia, mutta me halutaan myös jakaa niitä tuloksia, kuten nyt tänään tämän tuoreemman barometrin tiimoilta ollaan tässä webinaarissa. Huikean mielenkiintoinen aamupäivä tulossa. Kyllä. Ja totta kai siis tuo webinaari ja tutkimuksen tulokset, webinaaritallenne tulee tietysti mutta myöskin tutkimustulokset tulee meidän web-sivuille ja niitä voi sieltä käydä itselleen lataamassa. Hieman tarkempi setti itse asiassa kuin mitä tänään tässä tunnissa käydään läpi. Ja totta kai jos niistä tulee kysymyksiä, niin sitten myöhemminkin tutkimustuloksista, niin olkaa yhteydessä. Hei Katariina, otatko vetovastuun ja lähdetään käymään tuloksia läpi? Kyllä, ilman muuta.
Eli se, mitä tullaan nyt seuraavan tunnin aikana käymään läpi, niin näkyy tässä. Eli lähdetään liikkeelle sieltä kaupallisen tuotetiedonhallinnan nykytilasta ja kehityksestä nyt 3 vuoden aikana. Sitten me pureudutaan tuotetiedonhallinnan johtamiseen ja kehittämisen painopisteisiin. Katsotaan vähän sitä tuotetiedonhallinnan merkitystä ja strategista roolia organisaatioissa. Sitten 4. asiakaskokemus ja vastuullisuus erittäin tärkeinä teemoina. Ja ei yhtään yllättäen, mutta tekoäly ja teknologioiden hyödyntäminen siellä sitten meillä vielä 5. teemana. Ja tekoäly otettiin mukaan jo ensimmäisenä barometrin vuonna ja sieltä voi varmasti kukin arvata, että muutosta on saattanut nyt sitten tapahtua tässä barometrikierroksella. Mutta tämmöisillä teemoilla me lähdetään nyt liikkeelle ja tosiaan jos tulee kysymyksiä ja kommentteja, niin laittakaa vaan siellä matkan varrella tulemaan. Tässä vielä vastaajien taustatietoja. Mukailee hyvin paljon aiempien vuosien barometrin vastaajajoukkoa. Eli siellä nähdään vasemmassa yläkulmasta, että siellä on vajaa 1/3 on alle 20 miljoonan euron yrityksiä, sitten 20-100 miljoonan euron yrityksiä, tuossa vajaa 40%, ja sitten 1/3 yli 100 miljoonaa vaihtavia yrityksiä. Ja PIM-käytössä ja ei-käytössä näkyy siellä myöskin taustatiedoissa, eli 58% vastaajista heillä on keskitetty tuotetiedonhallintajärjestelmä käytössä, ja vastaavasti 42% ei ole. Päämarkkina Suomessa 76% ja ulkomailla 24%. Ja sitten nähdään vähän vastaajoukostakin, että erityyppisistä rooleista ollaan saatu vastaajia, että sekin antaa hyvin sitten sitä näkemystä aika laaja-alaisesti tähän tuotetiedonhallinnan nykytilaan. Mutta tämmöinen joukko vastaajia ja tutkimusta toteutettiin sähköisen kyselyn, online-kyselyn ja laadullisten puhelinhaastattelujen yhdistelmänä, eli 20 avainhenkilöä ja päättäjä on sitten haastateltu vielä puhelimitse. No sitten lähdetään ensimmäisestä teemasta liikkeelle, eli miltä se nykytilanne nyt tällä hetkellä näyttää. Ja ihan ensimmäiseksi tuon keskitetyn tuotetiedonhallinnan järjestelmän rinnalle, niin ollaan kysytty sitten, että miten muuten hallitsette kaupallista tuotetietoa, ja tässä nähdään nyt sitten jaoteltuna PIM-käytössä ja PIM ei-käytössä vastaajaryhmiin. Eli eniten siellä painottuu nyt sitten ERP ja Excel, erityisesti joilla ei ole sitä keskitettyä järjestelmää käytössä. Mutta tämä vielä vähän tähän taustalle, tähän tuotetiedonhallinnan organisointiin liittyen ja järjestelmiin liittyen. Tällä tavalla tullaan esittelemään nyt sitten graafeja ja tätä kehittymistä 3 vuoden aikana, eli vasempaan laitaan on laitettu nyt sitten kaikki vastaajat vuosittain, että minkälainen kehitys on tapahtunut. Eli siellä nähdään 2001, 2 ja 3 vuoden keskiarvoista, että 6,4 ollaan noussut nyt tuonne 6,8 keskiarvon osalta. Ja kysymyshän oli, että miten tyytyväinen olet yrityksenne tuotetiedon hallintaan tällä hetkellä, ja asteikko 1-10. Ja tähän rinnalle on sitten kuvattuna myöskin tilanne PIM-käytöstä ja PIM ei-käytöstä. Eli täällä nähdään nyt sitten samalla lailla myöskin vuosikehitys sieltä 3 vuoden ajalta. Ja tästä tuloksesta nyt nähdään tietysti selkeästi, että tuolla, jossa ei ole PIM käytössä, niin keskiarvo on tuolla 5,5 ja sitten taas keskitetty järjestelmä käytössä niin 7,8. Siellä tyytyväisyys on ihan selkeästi korkeammalla tasolla ja 27% antaa 9 ja 10, eli siellä on niin kuin näitä oikeinkin tyytyväisiä sitten vastaajaryhmässä mukana. Eli erot tässä kohti on aika suuret tähän tyytyväisyyteen liittyen. Me kysyttiin myöskin perusteluja, että mikä se tämän hetken tilanne on. Ja täällä jos katsoo vasemmalta nyt PIM-käytössä vastaajaryhmä, niin sieltä tulee kommenttia, että asia on panostettu ja tällä hetkellä toimii hyvin keskitetty kaupallisen tuotetiedon hallinta. Luotettavuus on parantunut, tiedon saatavuus ja hyödynnettävyys ja helppo löydettävyys on mennyt eteenpäin. Sitten siellä ehkä kehittämispuolelta nousee jo sitä, että ei välttämättä ole sitä omaa osaamista tai tarvittavia resursseja sitten kaikkien ominaisuuksien hyödyntämiseen, eli nähdään vielä potentiaalia myöskin kehittämiselle. Ja automatisaatio ja keskittäminen oli myös teema, jota voitaisiin sitten kasvattaa organisaatiossa. Yksittäisissä kommenteissa tulee sitten tiedon rikastamista ja myöskin sitä, että saadaan laajemmin ymmärrettyä se tuotetiedonhallinnan merkitys organisaatiossa ja keskitettyä sitten
toimintaa ja prosesseja. No sitten organisaatiot, joissa ei ole keskitettyä järjestelmää käytössä, niin siellä se tyytyväisyys oli tosiaan heikommalla tasolla, ja siellä erityisesti esille nousee tekniset haasteet, ERPin ja Excelin käyttö, hankaluus siinä ja myöskin tämmöinen vanha-aikaiset toimintatavat. Manuaalinen työ ja kuormittavuus sen osalta myöskin nousee esille, ja sitten se, että tieto on hyvin hajanaisesti ja pirstaleisesti sitten eri puolilla organisaatiota, ja sellaista yhteistä näkymää ei välttämättä sitten oikein kunnolla ole. Tähän on sitten laitettu aina ihan aitoja kommentteja ja näkemyksiä sieltä vähän elävöittämään tätä graafiesitystä sitten tutkimustulosten osalta. Eli näette vähän sitä konkretiaa sitten, että minkälaisia asioita sieltä vastaajat nostaa esille. Tyytyväisyyden taustalla esimerkiksi tuolla, jos vasemmasta yläkulmasta katsoo, niin ollaan päästy yksittäisen tuotteen päivityksestä massapäivitykseen. Se on tuottanut säästöjä työaikaan. Työkalut on kunnossa ja yrityksessä on otettu asia vakavasti. Eli nähdään myöskin se merkitys organisaatiosta. Ja sitten taas haasteena, jos ei ole keskitettyä tuotetiedonhallintaa käytössä, niin että on sitä tosi paljon monenlaista tietoa ja hajallaan eri paikoista ja ei oikein tiedä, että kuka siitä viimeisimmästä tiedosta sitten vastaa ja tietää parhaiten. Järjestelmät ei myöskään välttämättä keskustele keskenään ja manuaaliset työn määrä on suuri ja virheellistä ja huonoa dataa, mitä sitten siirretään eteenpäin. Myöskin nousee tuolla oikeassa alakulmassa asiakkaiden tärkeys, eli tuotetiedon merkitys asiakkaille ja sitten tällainen niin kuin erottautumistekijät, joita voitaisiin sitten vielä paremmin viestiä sitten sen tuotetiedon kautta. Niin tämmöisiä pohdintoja tuli sitten tästä kohti. No sitten me haluttiin selvittää myöskin tätä tyytyväisyyttä tuotetiedon laatuun. Eli siinä katsottiin sitten myöskin tilannetta 3 vuoden osalta, että nähdään, että pienoista kehitystä on tapahtunut. Keskiarvo 3,2 nyt noussut tuonne 3,4. Erityisesti nähdään, että noiden tyytyväisten määrä on kasvanut tuonne 51%, että siellä on niin kuin tyytyväisyys noussut, eli 4 ja 5 arviota antaneiden määrä. Ja sitten kun laitetaan tähän rinnalle käytössä ja ei käytössä, niin nähdään täälläkin nyt sitten aika suuria eroja. Eli tuolla ei keskitettyä järjestelmää käyttävien joukossa, niin keskiarvo on tällä hetkellä 3 ja hyvin niin kuin 3 osaan jakautunut. Että siellä on hyvin kriittisiä ja tyytymättömiä ja sitten on osa tyytyväisiä. Sitten luvut tuossa keskikastissa, kun taas sitten käytöstä puolella niin 64% antaa arviota 4 ja 5, eli ollaan paljon tyytyväisempiä sitten tuotetiedon laatuun keskiarvolla 3,7. No niin, nyt on tämmöinen aika pläjäys tähän tuotetiedonhallinnan nykytilaan otettu tähän alkuun graafeja ja vähän sitä avointa palautetta, niin Patrik, mielellään kuulisin sinulta, että miltä tämä tilanne nyt näyttää 3 vuoden kehityksen osalta. Joo, sinänsä niin kuin mitään suuria yllätyksiä itsellä ei voi niin kuin sanoa, mutta onhan tavallaan trendi on ihan selkeä, että esimerkiksi nyt tämä, mikä meillä on tässä taustalla, niin tuotetiedon laatuun se tyytyväisyys on selkeässä kasvussa ollut ihan noilla pisteluvuilla. No, tietysti omaa mieltä lämmittää se, että PIM-järjestelmällä näkyisi olevan korrelaatiota siihenkin. Joo, kuten sanoin, niin ei hirveästi niin kuin yllätyksiä vielä tässä kohtaa. Trendi selkeästi on, että ymmärrys on kasvanut nyt 3 vuoden aikana. Asioihin on satsattu yrityksissä ja laitettu perusasioita kuntoon, ja sitten ne, jotka ovat vähän pidemmällä, niin ovat ihan selkeästi myös ottaneet ilo irti ja vienneet asiaa ja kehittäneet sitä pidemmälle. Se mun mielestä aika hyvin korreloi nyt näiden tulostenkin kanssa. Kyllä, joo. Ehdottomasti ja hyvin mielenkiintoinen. Nähdään nyt, että miten tulevien vuosien osalta mihin suuntaan mennään. Otetaan seuraavaksi tuotetiedonhallinnan johtaminen ja kehittäminen teemaksi, eli vähän sitä johtamisen nykytilaa ja sitten katsotaan tärkeimpiä kehittämisen painopisteitä, mitä barometri tuottaa nyt sitten vastaajien osalta. Tämä johtamisen nykytila oli sellainen kysymys, mikä laitettiin vasta viime vuonna, eli se nousi ensimmäisen barometrikierroksen aikana avoimista vastauksista hyvin voimakkaasti ja haluttiin lähteä selvittämään sitten ihan arvionkin kautta, että missä mennään.
Ja tässä nähdään nyt myöskin tyytyväisyyden pienoista kasvua, eli erityisesti jos katsoo tuolta noiden vihreiden, eli tyytyväisten osuutta ja sitten myöskin nuo kriittiset on vähän sieltä pienentynyt ja tässä jakauma sitten vielä PIM-käytössä ja PIM ei käytössä. Ja tässä ehkä huomioarvosta on, että tuolla missä keskitettyä tuotetiedonhallintaa ei ole käytössä järjestelmänä, niin siellä on 3/3 niin kuin tyytymättömiä siihen tuotetiedonhallinnan johtamiseen. Ja se tuli kyllä esille noissa avoimissa vastauksissakin hyvin voimakkaasti. Eli johtamisessa on vielä enemmän sitten tekemistä, kun ei ole järjestelmää tukena sitten siinä tuotetiedonhallinnassa. Ja sitten taas keskiarvonkin osalta 2,9 ja 3,6 on sitten tuolla PIM-käytössä puolella. Tyytyväisyys kuitenkin kasvanut molemmissa ryhmissä, myöskin johtamisen osalta. Ja tosiaan vaatimukset myöskin ja ehkä sellaiset edellytykset ja tietoisuus sen johtamisen merkityksestä on näiden barometrivuosien aikana kasvanut, kun ollaan avoimia vastauksia katsottu. Tässä oli sitten uusi kysymys tälle vuodelle. Eli haluttiin vielä selvittää, että mistä tuotetietoprosessin vaiheessa teillä on eniten haasteita. Eli tästä nähdään nyt sitten top 3 kärki siellä. Ensimmäisenä toimittajilta saatavan tuotetiedon hyödyntäminen ja automatisoitu ylläpito omissa järjestelmissä. Toisena tuotetiedon laadun seuranta, ylläpito ja päivitykset ja kolmantena tuotetietojen rikastaminen. Ja sitten näette vielä tuolla PIM ja ei-PIM vastaajaryhmien osalta sitten tuon jakauman. Oliko tässä, Patrik, jotain sellaista yllättävää tai vahvistavaa, nyt kun kysyttiin ensimmäistä kertaa? Joo, no periaatteessa niin kuin seuranta, ylläpito, rikastaminen, ihan sitä peruskauraa, minkä niin kuin parissa yritykset painii ja miksi ylipäätänsä tuotetietoja hallitaan. Et siihen ei sinänsä yllättävää. Ehkä tavallaan niin kuin meidän asiakaskunnassa ja meidän omassa ekosysteemissä niin tämä toimittajatiedon hallinta ja sitten se toimitusketjun ja arvoketjun tehostaminen ja sitten toisaalta tiedon integrointi, se tieto virtaa niin se on semmoinen vahva kehitystrendi, mikä me on ainakin havaittu omassa toiminnassa ja meidän asiakkaiden kanssa ihan jatkuvalla syötöllä. Ja kyllä tässä niin kuin, tavallaan se, mitä tuolla aikaisemmissa jo puhuttiin paljon niin kuin automatisoinnista ja integraatiohyötyjen edelleen niin kuin saavuttamisesta, että se on semmoinen, mihin monissa yrityksissä fokusoidaan tällä hetkellä, niin tämä kyllä vahvistaa ihan sitä näkemystä. Kyllä. Ja mielenkiintoista saada ihan tätä faktaa ja prosenttilukuja, että nämä on aina mielenkiintoista tietoa. Mutta tarvitaan tätä laadullista puolta myöskin. Sitten kysyttiin ihan avoimen kysymyksen kautta, että mitkä on tärkeimmät kehitysalueet tuotetiedonhallinnassa lähivuosina. Ja ne, keillä on PIM käytössä jo, niin täälläkin nousee toi selkein kehitysalue automatisaation lisääminen entisestään. Kaivataan myös panostuksia resurssointiin ja sen vahvistamiseen. Integraatiot, prosessien kehittäminen ja harmonisointi nousi hyvin vahvasti siellä myöskin teemoina esille. Ja neljäntenä, jos katsoo, niin tuotetiedonhallinnan saaminen osaksi strategiaa, eli se, että ymmärretään se tärkeys ja merkitys ja myöskin johdetaan sillä tiedolla sitten läpi koko organisaatio. Tekoäly nousee vastauksissa esille, ei noussut vielä aikaisemmilla vuosilla, niin tästä kohti vielä tutkimusta, mutta nyt nousee. Ja sitten siellä on muutamia yksittäisiä asioita vielä. Sitten jos katsotaan PIM ei käytössä ryhmää, niin kaikkein tärkein kehitysalue oli sitten tämän yhtenäisen tuotetiedonhallinnan saaminen organisaatioon. Monelle se tarkoitti järjestelmän käyttöönottoa. Automatisointi, järjestelmä, dokumentointi, johtaminen, myöskin tämä tuotetiedonhallinnan strateginen rooli ja tiedonkoonti ja jakaminen nousi keskeisenä teemana. Eli paljon nähdään siellä kehitysalueita ja voidaan kurkata nyt vielä molemmista ryhmistä sitten näitä ihan aitoja kommentteja, mitä sieltä on noussut esille. Eli tuolta jos katsoo vasemmasta yläkulmasta, niin haasteet lähtevät meillä enemmän johtamisesta. Lähivuosina panostetaan erityisesti laatuun ja prosessien kehittämiseen. Eli sieltä nähdään, että sen tyyppiset asiat on tärkeitä. Tekoälyä tosiaan mainitaan ja nostetaan jo esille ihan konkreettisia
aihealueita, missä sitä halutaan lähteä hyödyntämään. Katsotaan niitä sitten tarkemmin vielä siellä loppuvaiheessa. Materiaalia, automatisaatio, digitalisaatio, kohdennettu jakelu paremmin ja erilaisen tiedon integrointi toisiinsa, että pystytään tuottamaan vahvempaa, kattavampaa tietoa. Ja täällä nousee sitten esimerkiksi hiilijalanjälkidataa, jota pystytään integroimaan sitten tuotetietoon paremmin. On myös kommentteja, että oma organisaatio on ehkä ymmärtänyt jo merkityksen, mutta suurempi ongelma olisi saada asiakkaat ja yhteistyökumppani siellä ymmärtämään se merkitys. Eli tässähän kun puhutaan laajasta toimijan joukosta ja on niin kuin ketju ja ekosysteemit olemassa, niin myöskin tämä kokonaisnäkemys ja ymmärrys sitten yhdessä. Ja täällä nähdään sitten oikealla puolella vielä, että entistä enemmän ja vahvemmin meillä tulee olemaan verkon kautta se business, niin se on kasvava kehittämisen painopiste. Ja tässä vielä EIPPIM-käytössä ryhmän kommentteja, eli haetaan sitä strategisuutta, päästään ja pysytään mukana kehityksessä, saadaan kehitettyä johtamista ja että katsotaan niitä uusia asioita eikä vaan toimita aina samalla mallilla niin kuin aina ennenkin. Kehitetään prosesseja, kehitetään standardeja, millä toimitaan ja tuotetaan sitä tuotetietoa ja myöskin tämä, että pystyy järjestelmät juttelemaan sujuvasti keskenään ja voidaan helposti muokata tuotetietoa sitten hyödynnettävään muotoon. Aika paljon kaiken näköistä kehittämisajatusta ja idea sieltä on noussut esille. Miten Patrik, kuinka tutulta nämä kehittämisen haasteet tuntuu ja sitten ehkä tästä kohti voitaisiin vähän pohtia, että miten näitä kehittämisasioita voisi parhaiten tukea. Millaisesta on eniten apua tämmöisessä tilanteessa? Joo, hyvin tutultahan nämä kuulostaa sekä niin kuin tämän ryhmän, jotka eivät vielä hyödynnä keskitettyä mallia ja ole välttämättä mitään keskitettyä järjestelmää käytössä, kuin myös sitten, kun perusasiat on saatu kuntoon ja nähty niin kuin ne hyödyt siitä keskitetyn mallin ja prosessien kuntoonlaiton jälkeen, että mihin ne kehityspanostukset tulee. Me viime vuonna aika paljon itse asiassa puhuttiin tuosta johtamisesta, ja kyllähän se nousee ihan selvästi nyt tämänkin vuoden barometrissa esiin tavalla jos toisella. Se on mun mielestä semmoinen teema, niin kuin mistä on, tai yksi tulokulma, mihin pitää keskittyä, mikä on hyvä niin kuin laittaa kuntoon. Helpommin sanottu kuin tehty. Nyt ei ehkä riitä ihan aika niin kuin antaa yleispäteviä kaikille toimivia seikkaperäisiä ohjeita, eikä sellaisia tietysti ole, koska puhutaan aina hyvin niin kuin yrityskohtaisesta kehittämisestä, mutta kyllä tämä niin kuin, tavallaan niin kuin vanha viisaus, että pitää ymmärtää, missä tällä hetkellä on, jotta ymmärtää se, että mihin suuntaan pitäisi mennä ja mitä asioita pitäisi kehittää, niin mun mielestä se on äärimmäisen tärkeää periaatteessa riippumatta kontekstista, toimialasta, yrityksestä, että olisi selkeä jaettu näkemys siitä nykytilasta ja sitten sen jälkeen tehty vähän pohdintaa, että mihin halutaan mennä. Ja kyllä se lähtee siitä ymmärryksen ja merkityksen niin kuin ymmärtämisestä. Se on mun mielestä se ihan ensimmäinen asia. Ja sitä kautta sit pystyy tekemään jonkunnäköisen priorisoidun tiekartan ja viemään niitä asioita siellä organisaatiossa eteenpäin. No sit ne yritykset, jotka on pidemmällä asioissa kehittäneet systemaattisesti vuosikausia, ehkä pidempäänkin, niin siellähän se on oikeastaan sit semmoista niin kuin jatkuvan tekemisen optimointia enemmän. Ja siellä just esimerkiksi uusien teknologioiden niin kuin hyödyntämisen kyvykkyydet sun muuta saattaa nousta aika tärkeäksikin. Toki aina se, niin kuin, että mitä roolia se tuotetieto näyttelee liiketoiminnassa, niin se on oikeastaan sit se, mikä niin kuin sanelee, että mihin pitäisi keskittyä milloinkin ja miten sitä priorisointia kannattaisi tehdä. Digitalisaatio tullut tässäkin taas, että kyllä se niin kuin ostaminen menee sinne sähköisiin kanaviin enemmän ja enemmän toimialasta riippumatta. Meilläkin suuri osa kuitenkin asiakasyrityksistä toimii B2B-kontekstissa ja se on ollut tosi mielenkiintoista nähdä esimerkiksi niin kuin 10 vuoden aikana sitä kaarta ja ajattelutavan muutosta, että ihan olen itse keskustellut liikkeenjohdon edustajien kanssa 10 vuotta sitten, jolloin tuli hyvinkin ponnekasta, että meidän bisneksessä se ostaminen ei muuten siirry sinne verkkoon, niin kyllä se on niin kuin
semmoisia statementteja harvemmin enää tänä päivänä kuulee. Että okei, ei kaikki ostaminen varmaan ihan niin kuin jokaisten tuotteiden ja palveluiden kaikilla toimialoilla, mutta sitten on niin kuin hyvinkin perinteisen esimerkiksi teollisuuden yrityksiä, jotka on niin kuin nähnyt uusia tapoja ja myös niin kuin lähteneet miettimään, että okei, esimerkiksi tämä tuotealue on helposti verkossa myytävä ja sitten se kehitys saattaa lähteä semmoisista kulmista liikkeelle ja sitten saa vauhtia. Mun lempiteema ehkä mitä tulee siihen johtamiseen, resurssointiin ja muihin, mitä tässä oli esillä näissä kommenteissakin ja tutkimustulokset komppaa sitä, niin kyllä se niin kuin, siellä ei aina siellä niin kuin johdossa nähdä tärkeyttä, mutta sieltähän se resurssiallokaatio ja mihin milloinkin keskitytään sitten viime kädessä kuitenkin niin tulee, kun tehdään niitä isoja linjauksia ja päätöksiä, niin kyllä se niin kuin oman väen, oman työn näkyväksi tekeminen ja sen merkityksen niin kuin sisäinen myyminen organisaatiossa, niin mä pidän sitä äärimmäisen tärkeänä elementtinä. Saanko mä sanoa vielä, kun Katariina kysyi vinkkiä, että mitä vinkkejä me voitaisiin antaa, niin lisään vielä Patrikin hienoihin lauseihin, että tämä tutkimus on yksi sellainen. Mä oon kuullut tosi kivaa palautetta siitä, että nämä tutkimustulokset on aikaisempina vuosina otettu, käyty yrityksen sisällä läpi ja sitten tajuttu, että tässä nyt se on helppo työkalu verrata siinä, että missä me ollaan, mitä muut ajattelee, missä muut ovat. Ja sitä kautta, niin kuin Patrik sanoi, että se homma lähtee sisältäpäin ja sen johtamisen kehittäminen, mutta tämä on yksi avain siihen, että katsokaa näitä tuloksia. Joo, ja semmoinen lisäys vielä, se kolmas asia, joka meinasi ihan unohtua tuossa, kun innostui, niin yksi niin kuin trendi, minkä itse olen havainnut, on se, että koska sitä tuotetietoa kuitenkin viime kädessä hallitaan asiakkaita varten että voitaisiin palvella asiakkaita paremmin ja myydä eri kanavissa monikanavaisesti, tehokkaasti, fiksusti, niin kyllä se niin kuin asiakaskokemus ja sen vaikutus sille tuotetiedon hallinnalle on ihan selkeästi ollut viimeisen 3 vuoden aikana, mutta pidempäänkin jo trendinä. Jos mietin sitä 10 vuoden takaista maailmaa, niin kyllähän silloin puhuttiin, se tavallaan ajuri saattoi olla sen operatiivisen tehokkuuden kasvattaminen, mutta kyllä tänä päivänä niin kuin lähestulkoon kaikissa yrityksissä on ymmärretty ja sisäistetty se, joilla nyt ylipäätänsä se tuotetieto näyttää ja siinä liiketoiminnassa, niin se merkitys ja se, että siinä ei voi niin kuin antaa tasoitusta kilpailun kiristyessä, että se on perusasiat pitää olla kunnossa, mutta sitten mistä saadaan ihan oikeasti kilpailullista etua ja voidaan erottua kavereista, niin se on sen niin kuin rooli ja merkitys on korostunut. Kyllä, ja ihan siellä ensimmäisenä barometrivuonna se asiakaskokemus ei noussut niin merkittävästi esille. Se on nyt viime vuoden ja tämän vuoden aikana hyvin vahvasti tullut. Ja nähdään kohta myöskin tuloksissa siihen liittyvää materiaalia. Nyt mennään seuraavaan teemaan ja se on tuotetiedonhallinnan merkitys ja strateginen rooli. Ja tosi hyvä Kimiltä kommentti, eli tätä kannattaa käyttää tämmöisenä benchmarkkina ylipäänsä myöskin siellä omassa organisaatiossa, että näkee vähän, mistä muut menee ja löytää ehkä ja tunnistaa sieltä ne omalle organisaatiolle tärkeimmät kehittämisen painopisteet ja totta kai vahvuudet myöskin. Mutta nämä ihan selkeästi mietityttää nyt nämä asiat monessa organisaatiossa, sen näki ja kuuli noissa haastatteluissakin, mitä me tehtiin. Me kysyttiin, kuinka kriittisenä tulevaisuuden menestystekijänä pidät keskitettyä tuotetiedonhallintaa teidän yrityksellenne lähivuosina. Ja tässä nähdään nyt sitten kehitystä, eli 4.3 ollaan noussut nyt tuonne 4.5 ja siellä on nyt 93% kaikista vastaajista, jotka antaa 4 ja 5 arvioksi tässä, eli hyvinkin kriittisenä tekijänä nähdään. Ja tässä sitten vielä jakaumat PIM-käytössä ja PIM ei-käytössä ryhmien osalta. Eli täälläkin on hyvin vahva viesti molemmissa vastaajaryhmissä, eli 4.3 on keskiarvo tuolla PIM ei-käytössä tämän vuoden osalta ja 4.7 sitten PIM-käytössä. Siellä on 98% vastaajista antaa 4 ja 5. Eli hyvinkin kriittisenä menestystekijänä koetaan keskitetty
kaupallisen tuotetiedon hallinta. Haettiin myöskin sitten perusteluja, että mikä tässä on taustalla ja minkä takia se näin koetaan ja nähdään. Ja kyllä nähdään se kaupallisen tiedon ajantasaisuus ja se oikeellisuuden merkitys on korostunut ja tulee korostumaan jatkossakin yhä edelleen. Eli pystytään tarjoamaan parempaa asiakaskokemusta, parempaa palvelua, reagoimaan nopeammin virheisiin ja ylläpitämään ja parantamaan sitä tuotetiedon laatua. Ja tämä digitaalinen ostokokemus, niin se nousi aika vahvasti siellä vastauksissa esille, että se tulee niin kuin odotuksena asiakkailta ja jälleen niiltä ja yhteistyökumppaneilta. Myöskin viranomaiset ja lainsäädännön muutokset vahvasti nousee esille, eli on sitten ihan siihen perustuvaa vaatimusta, minkä takia tuotetiedon hallintaa tulee kehittää. Ja sitten PIM ei käytössä, niin siellä nähdään myöskin sitten tarvetta sille niin kuin keskitetylle tuotetiedon hallinnalle ja sille, että pystytään helpottamaan sitä tuotetiedon löytämistä ja hallinnointia ja vapauttamaan aikaa sitten muihin tehtäviin, kuten myyntiin ja markkinointiin. Myöskin niin kuin toiminnan tehostuminen nähdään hyötynä. Ihan samalla tavalla asiakkaiden tarpeisiin liittyen halutaan kehittämistä tai kriittisyytenä nähdään ja kehittämistä tarvitaan ja toivotaan. Eli tämmöisiä teemoja nousee esille ja sitten voidaan vielä katsoa näitä aitoja kommentteja, mitä sieltä on vastaajajoukko kirjoittanut. Oikea tieto oikeaan aikaan on todella tärkeää. Kuluttajat odottavat, että tuotteesta voi löytää tietoa tai löytyy hyvin tietoa ja voi toimia heille myös ostokriteerinä. Eli tämä hyvin vahva niin myyntinäkemys on täällä. Mutta sitten myös yhtä lailla tuossa vieressä on kommentti B2B-bisneksestä. Eli niin kuin Patrik sanoi, niin myöskin nähdään se suuntaus myöskin niin kuin B2B-toiminnan puolella. Eli suuntaus sinne digitaaliseen myyntiin ja digitaaliseen ostokokemuksiin. Uusia attribuutteja kaivataan kestävään kehitykseen liittyen ja myöskin sitä tietoa halutaan enemmän nähdä myöskin siihen liittyvää graafia kohta. Ja erottautuminen nousee hyvin vahvasti täällä esille. Eli monella kilpailijalla on samantyyppisiä tuotteita ja se, mitä sä pystyt kertomaan ja mitä sä pystyt nostamaan sitä viestintää sen tuotetiedon osalta siellä kattavaksi, niin se auttaa sitten siinä kilpailussa kilpailijoita vastaan. Ja tuolta ehkä vielä toi vaikuttaa yrityksen sisäisiin prosessiin valtavasti nousee myöskin esille tuolla oikealle. Jos tiedot eivät ole kunnossa, niin sinua ei ole olemassakaan. Näitäkin kommentteja tuli siellä aika paljon vastaajia. No sitten otetaan vielä tähän teemaan liittyen tuotetiedonhallinnan strateginen rooli. Eli kysyttiin, että miten strategisesta roolista tuotetiedonhallinta on teidän yrityksessä tällä hetkellä. Ja tässä nähdään nyt sitten pienoista muutosta toiseen suuntaan. Eli 17% on nyt sitten ykköstä ja kakkosta antanut tässä. Ja sitten jos katsotaan vielä PIM-käytössä ja ei-käytössä ryhmiä. Ja haastatteluissa, erityisesti kun tästä puhuttiin, niin siellä nousi tietynlainen tuska siitä, että aika paljon niitä strategisia painopisteitä on tällä hetkellä ja priorisointi on entistä haastavampaa. Eli on paljon kilpailevia tekijöitä yritysten sisälläkin siitä, että mitkä ne meidän strategiset painopisteet kulloinkin on. Vahvassa keskiössä on edelleen, niin kuin nähdään, myöskin keskitetty kaupallinen tuotetiedonhallinta, mutta että se on valintojen tekemistä ja tämä on mielenkiintoinen seurata, että mitä tämän osalta tapahtuu myöskin sitten tulevina vuosina. Tämäkin oli kysymys, mikä laitettiin viime vuonna ensimmäistä kertaa tähän barometriin mukaan. No sitten asiakaskokemukseen ja vastuullisuuteen mennään seuraavaksi. Ja kysyttiin, että kuinka usein kysytte palautetta asiakkaalta ne julkaisemistanne tuotetiedoista. Ja tässä on nyt sitten 22 ja 23 vuodet rinnakkain. Ei lainkaan, niin siellä on lähes puolet vastaajista. Ja sitten kerran vuodessa 35% tämän vuoden osalta, useamman kerran vuodessa 13% ja kuukausittain tai useammin 4%. Ja tämä oli mielenkiintoinen teema noissa haastatteluissakin, kun juteltiin, moni havahtui siihen, että ei me itse asiassa välttämättä edes mietitty, että tämähän on hyvä idea, että tähän kannattaisi lähteä katsomaan, kun kehittämisen painopisteitä tekee. Ja erityisesti siitä näkökulmasta, että kun tietoa, mitä voisi laittaa ja julkaista, on tosi paljon, niin sitten, että mitkä on niitä oleellisia kriittisiä tietoja tänne asiakkaalle, niin että peilaisi myöskin sitä. Koska sitten jos sitä tietoa on liikaa,
monet kommentoi, niin sitten voi mennä sekavaksi. Eli tämmöisiä pohdintoja aiheutti tämä kysymys, kun keskusteltiin. Ja tässä vielä nähdään PIM-käytöstä ja PIM ei-käytöstä. Ja tässä tämän vuoden osalta, kun on laitettu rinnalle sitten näihin graafeihin, niin nähdään, että sit, jos ei ole keskitettyä järjestelmää käytössä, niin siellä 63% ei kysy lainkaan palautetta. Siellä vielä on kovemmat prosentit sen suhteen. Mutta asiakaskokemuksen näkökulmasta niin palaute on aina tärkeässä roolissa. Täällä nähdään vähän perusteita nyt sitten, että millainen merkitys tuotetiedon hallinnalla ja tuotetiedon laadulla on teidän asiakaskokemukselle. Ja merkittävyys tulee kyllä hyvin vahvasti kaikista vastauksista läpi. Eli todella keskeinen ja kulkee käsi kädessä tuotetiedon hallinnan kehittämisen kanssa. Voidaan saavuttaa kilpailuetuja, voidaan vaikuttaa siihen ostamiseen, ostopäätöksiin, kumppanin valintaan. Hyvin niin kuin merkittäviä asioita sitten yrityksen niin kuin kasvun ja menestyksen kannalta, jos näin laajemmassa kuvassa vielä katsoo. Ja myöskin tämä myynnin digitalisaatio ja digitalisoituminen niin näkyy vahvasti vastauksista. Odotukset ja vaatimukset vaan kasvaa entisestään. No niin, hiiri lopetti toimintansa, mutta nyt. Eli tässä sitten vielä aitoja kommentteja sieltä barometrin vastaajilta. Halutaan, että asiakkaat löytää kunnollista, luotettavaa tuotetietoa, minkä perusteella voivat sitten tehdä ostopäätöksiä ja helpottaa sitä ostamista sen kautta. Ja totta kai se erottautuminen kilpailijoista niin myöskin tässä yhteydessä nousee hyvin vahvasti esille. Vähennetään myöskin asiakaspalveluyhteydenottoja ja palautuksia, kun pystytään tarjoamaan jo heti kerralla kunnollinen tuotetieto, niin ei sitten ole vääriä odotuksia, joita ei voida lunastaa siellä tuotteella. Hyvä. Mennäänkö sitten vielä vastuullisuuteen? Eli tämä otettiin myös viime vuonna ensimmäistä kertaa mukaan ja tässä nähdään nyt sitten tilannetta tämän vuoden osalta. Eli kysyttiin 2 väittämää, että mikä on vastuullisuustekijät, kuten hiilijalanjälki, ovat merkittävässä roolissa tuoteviestinnässämme tällä hetkellä ja sitten toisaalta lähivuosina. Ja nyt jos katsotaan ensin tätä tällä hetkellä, niin nähdään sitten kehitystä tämän suuntaisesti. Eli ehkä semmoinen pienoinen kriittisyys oli nyt sitten tätä aihetta kohtaan noussut tuolla ja kun keskusteltiin noissa haastatteluissakin, niin ehkä vähän kyseenalaistettiin sitä oman organisaation tämänhetkistä kykyä hyödyntää vastuullisuustekijöitä siellä omassa tuoteviestinnässä. Että mahdollisuuksia nähtiin paljon, mutta ei oltu välttämättä sitten ihan ryhdytty niihin toimenpiteisiin vielä tällä hetkellä. Eli tämä tilanne näyttää tässä, mutta sitten jos katsotaan lähivuosien osalta, niin siellä ollaan sitten paljon vihreämmällä, eli nähdään sitä painopistettä ja siirtymää sinne vastuullisuustekijöiden suuntaan. Ja tässä on sitten eroja myöskin PIM-ei-käytössä ja PIM-käytössä vastaajaryhmien välillä. Eli vielä tulee korostumaan entisestään täällä, jossa on keskitetty tuotetiedonhallintajärjestelmä käytössä. Siellä se on jo 4,3 on niin kuin tämän vuoden arvio ja sitten tuolla PIM-ei-käytössä niin 3,6. Ja sitten vielä vastuullisuusteemaan liittyen niin kysyttiin, että minkälaiset asiat tulee korostumaan tuoteviestinnässä ja täällä nähdään sitten etenkin tuon hiilijalanjäljen osalta, että vaatimukset sen osalta kasvaa, halutaan sitä tuoda paremmin tuoteviestinnässäkin esille. Ja kokonaisuudessaan tämmöiset vastuullisuuteen liittyvät teemat koettiin tärkeäksi ja tulee myöskin tuolta niin kuin vahvasti EU-lainsäädännöstä, laitteen, sertifikaattien, muiden määräysten osalta sitten ihan pakolliseksikin, eli siinä kelkassa täytyy olla mukana, jotta sitten pystyy toimimaan markkinassa. Eli joissakin osin myöskin ihan tämmöinen perusedellytys sille toiminnalle, pitää tällaiset faktat olla kunnossa siellä tuotetiedossa. Ja samaten PIM ei käytössä ryhmässä, niin ihan samanlaisia asioita nousee esille vastuullisuus teemojen osalta. Sitten vielä kommentteja
vastaajaryhmältä. Tässä on mielenkiintoinen, nyt kun me ollaan parin vuoden ajan tätä tehty, niin ne, ketkä oli jo viime vuonna vahvasti vastuullisuustekijöitä pohtimassa ja miettimässä tuoteviestinnässä, niin on ihan selkeästi ottamassa tämmöistä kilpailuvalttia ja kilpailuasemaakin näiden osalta. Eli ihan sama kuin ehkä sitten nähdään tuon tekoälynkin osalta. Ne, jotka lähtee tekemään ajoista, niin saa aina pienen etumatkan ennen kuin sitten toiset tulee esimerkiksi pakotetusti lainsäädännön myötä sitten mukaan. Mutta asiakkaiden odotuksissa tämä näkyy hyvin vahvasti ihan kautta linjan. No niin, tämmöinen pläjäys asiakaskokemukseen, vastuullisuuteen ja tulevaisuuden menestystekijään liittyen. Niin mitäs Patrik, minkälaisia ajatuksia näistä on herännyt tässä, kun olet tuloksia taas katsellut? Joo, tuttuja teemoja. Jos mä tartun tuohon vastuullisuuteen ensimmäisenä, niin kyllähän tuossa niin kuin tässäkin itse asiassa kommentissa tulee ilmi, niin EU ottaa aika suurta roolia tällä hetkellä, mitä tulee tuotteiden kierrätettävyyteen ja muihin niin vastuullisuusaspekteihin. Että tämä valmistelussa oleva uusi direktiivi, digitaalinen tuotepassi, niin se on semmoinen, että jos ei ole vielä tuttu, niin kannattaa ihmeessä vinkata. Että ei nyt ole, se on valmistelussa. Nyt kesäkuussa siitä pitäisi tulla tarkempaa tietoa. Alkuvuodesta tuli jo, että mikä siinä on skouppi ja ketä se koskettaa ja millä aikajänteellä. Mutta se tulee olemaan tulevien vuosien semmoinen regulaatio, joka toimiala kerrallaan on tarkoitus niin kuin vierittää kaikkeen tekemiseen ja pyrkimyksenä, että sen tuotteen koko elinkaari niin kuin saadaan läpinäkyväksi ja pystytään niin kuin tämä kiertotalousajattelu viemään ihan oikeasti eteenpäin. Se on niin kuin yksi, mikä ainakin meillä näkyy vahvasti kehitysfokuksessa ja kiinnostaa asiakkaita ja hyvä näin. Ympäristötekijät ylipäätänsä, valveutuneet yritykset yleensä haluavat näyttää kumppaneilleen, sidosryhmilleen ja hakevat erottautumista näissä asioissa. Se näkyy myöskin. Sitten jos miettii asiakaskokemuspuolta, niin siellä ja selvästi niin mun havaintojen mukaan niin kyllä se niin kuin asiakaskokemuksen merkitys sille tuotetiedolle vuosi vuodelta niin kuin korostuu, niin kuin aikaisemminkin vähän puhuttiin. Sitten mikä siellä ehkä niin kuin kehitysdrivereita, niin myöskin se koko tuotteen elinkaari kautta se asiakaspolku ja sen niin kuin asiakkuuden elinkaari, että miten se tuotetieto voi palvella läpi sen elinkaaren, niin se on semmoinen, että se ei pelkästään ole niin kuin se ostotapahtuma tai löydettävyys ja näkyvyys verkossa tai digitaalinen markkinointi, vaan kyllä se on ihan niin kuin läpi sen ostopolun, mutta sitten myös koko sen tuotteen niin kuin käyttö, elinkaari ja mitä tietoa kerätään ja miten voidaan asiakasta paremmin palvella, niin tämmöiset asiat mun mielestä on koko ajan vuosi vuodelta ollut enemmän nousussa. Sitten on varsinkin B2B-ympäristössä nämä standardit, sertifikaatit, vaatimuksenmukaisuustodistukset ja muut vastaavat. Niin, ja siinä toki se regulaatio vaikuttaa, mutta kyllä siellä niin kuin, suomalaiset yhtiöt nyt ainakin haluaa yleensä niin kuin tehdä laadukkaasti, tehdä oikein, noudattaa lakeja, kunnioittaa sopimuksia, niin siellä tällaiset asiat niin korostuu entisestään ja jos miettii vaikka jotain elintarvikealaa, niin todella kova vaatimustaso Suomessa ja Euroopassa ylipäätänsä, että ne asiat pitää myös todentaa, mitata ja todentaa ja se toimitusketju pitää pystyä osoittamaan se läpinäkyvyys siinä, että mistä tuotteita sourcataan ja onko mikrobiologiset raja-arvot, istuuko niihin ja pystytäänkö todistamaan niin kuin allergeenit ja kaikkea tämän tyyppistä asiaa, niin kyllä se vaatimustaso on aika kova ihan niin kuin periaatteessa toimialasta riippumatta ja kasvaa koko ajan ja kyllä se
mielestäni näkyy tässä meidänkin barometrissa On. joka vuosi. Sitten ehkä tuossa oli tosi mielenkiintoinen toi tietyn näköinen pieni ristiriita tuossa, että siis noihän oli ihan huikeita lukuja, että miten merkitykselliseksi koetaan. Siitä on, niin kuin me just saatiin tutkimustulokset käsiin, niin vähän sisäisesti vitsailtiin ja teidänkin kanssa ehkä, että miten tämä trendi voi tästä jatkuu, että kun tulee 100% täyteen kohta, niin mutta sitten kuitenkin se, että miten strategiseksi koetaan, niin se on mun mielestä äärimmäisen mielenkiintoinen niin kuin aspekti, että okei, mistä se johtuu, että onko se nyt se, että perusasiat on saatu kuntoon ja sit toisaalta se, että maailma on ollut hyvin niin kuin kriisistä toiseen menty nyt tässä viimeiset vuodet, niin onko se niin kuin, vaikuttaako se jollain tasolla esimerkiksi, että miten yritykset näkee, että kuinka strateginen nyt sitten tuotetiedon hallintaan, että onko sitten tullut kuitenkin sitten enemmän semmoinen perusoperatiivinen hygieniatekijä ja asioita, tavallaan perusasiat on laitettu kuntoon, niin sitten välttämättä siellä voi olla isompia teemoja tänä päivänä ja lähitulevaisuudessa, mitkä tavallaan vie ehkä sitten niinku sen strategisen prioriteetin ajattelussa. En tiedä, tämä on niinku mun oma ajattelu tähän teemaan. Sitten ehkä aavistuksen mä olisin, tai en tiedä voiko mä olla huolissaan, kun en ole keskustellut kaikkien vastaajien kanssa, jotka eivät vielä hyödynnä keskitettyä tuotetiedon hallintaa, mutta tietyllä lailla niin kuin herää itsellä ainakin kysymys, että onko siellä, ettei siellä vaan sorruta niin kuin siihen, että kun ei ole tietyllä lailla niin kuin ehkä ymmärrystä kaikista nyansseista ja asioista, niin sitten ehkä helpompi vaan, niin kuin, jos se nyt lakastaa maton alle, niin kuitenkin ehkä vähän niin kuin, tavallaan niin kuin, sortua sellaiseen, että ei haluta nähdä sitä muutosta ja murrosta. Tämä on mun omaa spekulointia, en osaa sanoa, mutta ehkä viitaten vähän siihen, että 10 vuotta sitten aika paljon kuuli kommentteja, että ei se ostaminen verkkoon tule ikinä siirtymään, niin onko tässä vähän niin kuin samoja tavallaan niin kuin taustatekijöitä ajattelussa? Kyllä. En tiedä, pidän mahdollisena. Joo. Tosi mielenkiintoinen ja hyviä nostoja tutkimuksesta myöskin. Ja tämä strategisuus ja kilpailuetu. Tuossa ehkä niin kuin avoimista vastauksista vielä ja keskusteluista, niin se strategisuus niin kuin koko organisaation tasolla, tämähän nousi vahvasti sieltä, että osa ymmärtää ja näkee niitä kilpailuhyötyjä, mutta sitten osa saattaa vielä nähdä, että tämä on vaan niin kuin kulu ja kustannus, eikä ole vielä sisäistetty niitä liiketoimintahyötyjä. Niin sellaista pohdintaa siellä oli paljon. Tuo on erittäin hyvä kommentti ja valitettavasti ajattelutapa, mihin mekin törmätään edelleen niin kuukausitasolla. Et esimerkiksi nyt toimitusjohtajatasolla verkkokauppa on niin triviaali homma, sieltähän tulee rahaa kassaan, mutta sitten se, että miten me mahdollistetaan se, että meillä voi olla menestyksekäs verkkomyyntikanava, niin se on sitten jo heti paljon kompleksimpia ja monitahoisempia ja vaikeampia asia. Kyllä. No yksi monelle vielä vähän epämääräisempi asia on tämä tekoäly ja sen hyödyntäminen tuotetiedonhallinnassa. Katsotaan vielä meidän viimeinen teema ja siihen liittyvät tulokset ja sitten päästään vielä keskustelemaan. Me ollaan kysytty vastaajilta, että arvioi, miten suuri osuus yrityksen liikevaihdosta tulee digitaalisten kanavien kautta verkon kautta tällä hetkellä ja arviolta parin vuoden päästä. Ja tässä nähdään nyt sitten 22 vuotta alapuolella ja 23 vuotta sitten yläpuolella. Eli tässä nähdään nyt sitten, että suuntaus on edelleen kasvava. Että nähdään, että painopiste enemmän siirtyy jatkuvasti sinne digitaalisten kanavien ja verkon puolelle. Eli tämä tulee olemaan myöskin mielenkiintoista seurata nyt sitten tässä barometrivuosien aikana, että kuinka hurja kehitys me tässä tullaan näkemään. Me otettiin tälle vuodelle myöskin yksi uusi kysymys, joka liittyy digitaalisen myynnin kehittämisen helppouteen. Eli kysyttiin ihan sitä, että kuinka helpoksi koet digitaalisen myynnin kehittämisen yrityksessänne. Ja kaikkien vastaajien osalta päädyttiin keskiarvoon 3,1. Ja niin kuin näkyy, niin noita vitosen erittäin helppoa vastaajaryhmän määrä on todella pieni, eli siellä on 1% on erittäin niin kuin helpoksi kokea kehittämisen. Mutta sitten on hajontaa nyt sitten kaikista oikeastaan näissä arvioluokissa. Tekemistä siis on vielä, ei ihan niin kuin äärettömän helpoksi tilannetta koeta.
Toinen, mikä otettiin uutena kysymyksenä, on, että miten arvioit yrityksenne kyvykkyyttä ottaa käyttöön ja hyödyntää uusia teknologioita. Ja 1 erittäin heikko ja 5 erittäin vahva. Ja tässä ollaan sitten 3,3 keskiarvossa kaikkien vastaajien osalta. Ja tässä nähdään pienoista eroa nyt sitten keskitetyn tuotetiedonhallinnan järjestelmän käyttäjien ja sitten ei-käyttäjien välillä. Eli siellä tyytyväisyys kyvykkyyteen tai kyvykkyysarvio on korkeammalla tasolla kuin sitten, missä ei ole keskitettyä järjestelmää. Eli mielenkiintoista tulee olemaan seurata myöskin tätä, koska teknologioita tulee niin valtavasti koko ajan, niin se paine kehittämiselle on hyvin suuri. Nyt sitten, jos katsotaan vielä tarkemmin. PIM-käytöstä vastaajaryhmän osalta niin ollaan nähty, että kyvykkyys on hyvällä tasolla tai nousemassa, mutta erityisesti sitten sinne hyödyntämiseen halutaan panostaa ja nähdään, että se vaatii vielä enemmän töitä. Resurssit mainitaan yhdeksi, myöskin henkilöstön haluttomuus ottaa uutta teknologiaa käyttöön ja myöskin tämä asia, mistä äsken vähän puhuttiin, että teknologian käytön hyötyjä ei ymmärretä, eli voi olla sitten esteenä siihen uusien teknologioiden hyödyntämiseen. Ja sitten PIM ei-käytössä ryhmän osalta niin vastaavia teemoja. Kyvykkyyttä koetaan hyväksi, jos sen eteen on tehty jo paljon töitä. Tunnistetaan haasteita, halutaan tehdä töitä digitaalisen ja teknologioiden käyttöönoton edistämiseksi. Mutta sitten haasteena tuttu muutosvastarinta, mikä läpi linjan löytyy tietysti tämmöisissä useastikin pirstaloitunut organisaatio, kyvykkyyden vaihtelevuus, että se ei ole tasalaatusta, ja sitten myöskin resurssit ja johdon vastahakoisuus. Eli tässäkin niitä asioita, jotka sitten estää sitä uusien teknologioiden hyödyntämistä. Ja ehkä kannattaa tunnistaa se omasta organisaatiostakin, että missä on ne kipupisteet, mahdolliset pullonkaulut ja mitkä sitten toisaalta vahvuuksia. Me kysyttiin myös vahvuuksia monessa kohti tässä, mutta niitä ei ole nyt tähän esitysmateriaaliin laitettu. Ne löytyy sieltä tarkemmasta tulosraportista, jos haluatte katsoa. Tekoälyn hyödyntäminen. Tosiaan, niin kuin aikaisemmin sanoin, ne otettiin jo silloin ensimmäisenä vuonna mukaan kyselyyn. Ja tuolta näette oikealta violetilta, eli 2021 vuonna 3% hyödynti tekoälyä tuotetiedonhallinnasta, viime vuonna 1%. Ja nyt sitten, kun katsoo ylimmäistä riviä tuolta, niin 8% hyödyntää tekoälyä tällä hetkellä. Ja me kysyttiin nyt uutena sitten myös, että hyödynnättekö tekoälyä jossain muussa asiakkaan ostopolun vaiheessa. Ja siellä prosentti kasvaa sitten 23, eli 4/4 vastaajista hyödyntää tällä hetkellä muussa ostopolun vaiheessa. Ja sitten näette myöskin eroja PIM- ja ei-PIM-vastaajien osalta. Eli 7 ja 10% on tuolla ylärivillä tuotetiedonhallinnan osalta ja sitten 27 ja 17% on se asiakkaan ostopolun vaiheessa noin vastaajaryhmien väliset erot hyödyntämisen suhteen. No sitten vielä tekoälyn hyödyntäminen lähivuosina, eli miten todennäköiseksi koet. Ja tässä nähdään nyt vuosien kehitys, eli 2021 vuonna 3,1, sitten tipahdettiin 2,9 ja nyt 3,2 kaikkien vastaajien osalta. Eli nyt siellä se lähes puolet, 48% pitää niin kuin melko tai erittäin todennäköisenä tekoälyn hyödyntämisen. Ja tässä nähdään nyt sitten vielä vastaajaryhmien osalta PIM-käytössä ja PIM ei-käytössä. Eli ne, kellä on PIM-käytössä, niin 56% antaa arvion 4 tai 5. Yli puolet pitää suhteellisen todennäköisenä, että tekoälyä tullaan hyödyntämään. PIM ei-käytössä 37%. Siellä sitten taas suhteessa on enemmän noita 1. ja 2. antaneita, jotka ei näe sitä kovin todennäköiseksi sitten omalta osalta. Eli todella mielenkiintoinen nähdä nyt sit, mitä esimerkiksi vuoden jälkeen on tapahtunut tämän hyödyntämisen osalta. Ja otettiin tuohon nyt sitten vielä sitaatteja täältä tutkimuksesta, eli nähdään vähän sitä konkretiaa, että minkälaisista asioista tekoälyä tullaan todennäköisesti hyödyntämään. Automatisoitu tuotetietojen päivittäminen toimittajien tiedoista, nimikkeiden avausprosessi, digitaalisten kanavien hakutoiminnot ja massaylläpito. Rikastuttaminen tekoälyn avulla, käännökset,
tuotekuvauksien massaluonti, paljon siihen sisällön tuottamiseenkin liittyvää kommenttia ja näkökulmaa. Tekoäly on nyt sellainen teema, mistä kukaan ei voinut varmastikaan välttyä tällä hetkellä, ja se tulee myöskin hyvin vahvasti täällä barometrissa esille ja tuli jo siellä kehittämisen painopisteessä, kun alussa katsottiin. Ja mahdollisuuksia tuntuu, että on valtavasti, niin ehkä Patrikille taas tällainen vinkkitoive, että mistä kannattaa lähteä liikkeelle, kun nyt jos tekoälyä pohtii hyödyntävänsä tuotetiedonhallinnassa. Joo, tässä on mun mielestä ihan hyviä nostoja tullut tutkimuksessa tavallaan niin kuin ennakoitiinkin, niin sen viime vuoden pieni notkahdus, niin nyt tekoäly on kaikilla huulilla, otsikoissa ja hirveä kehitysvauhti päällä. Kunpa olisikin niin semmoiset tee näin, niin menestyt vinkit, jotka toimis kaikille, niin mielellään pistäisin jakoon, mutta toki sit se ehkä se on ehkä osa-alue, missä kaikista eniten pitää siihen olemassa olevaan kontekstiin. Mutta mitä mä tein tietysti, niin mä annoin tekoälyn itse vastata tähän kysymykseen, kun mä arvasin, että sä kysyt sitä. Mä kysyin ChatGPT:ltä, että mitä vinkkejä ChatGPT antaisi. Ja siellä lähdetään, siellä on aika hyvä muotoilemaan näitä vinkkilistoja. En mä tätä koko 10 kohdan listaa tästä rupea lukemaan ääneen, mutta kannattaa itse kokeilla, jotka ei sitä ole vielä hyödyntänyt tai testaillut, niin että mitä se teille vastaa. Mutta se lähtee tavoitteiden määrittelystä. Ja kyllä mä jos miettii just, että paljon eri mahdollisuuksia lähteä kokeilemaan ja testaamaan, jos ei vielä ole sitä tehnyt, niin monesti kyllä se niiden kipupisteiden tunnistamisen kautta mä itse lähtisin liikkeelle. Semmoisia kivoja kokeilujahan nyt voi tehdä aina ja milloin vaan, mutta sitten se, että saaks niistä oikein business case aikaiseksi ja millaisia oppikokemuksia saa, niin kyllä mä lähtisin ihan todellisia haasteita ja ongelmia ratkomaan. Tämä ChatGPT aika hyvin mun mielestä kuitenkin jäsensi sen, että mihin tekoäly, eri sovellukset ja eri muodot, mitä tämän valtavan sateenvarjon alle putoo, niin mihin se tänä päivänä istuu aika hyvin. Siellä on esimerkiksi tietojen kerääminen ja valmistelu, laadun parantaminen. Ihan jo nykyiset sovellutuksethan on tosi hyviä löytämään tämmöisiä anomaliteetteja datasta, tunnistamaan virheellistä tietoa jostain tietojoukosta. Sitten on toki luonnollisen kielen käsittely, mitä varmaan suurin osa yrityksistä on jo käyttänyt, käännösteknologiat sun muut. Sitten on OCR, konenäkösovellutukset istuu aika kivasti tuonne tuotetiedonhallinnan kehittämiseen. Sitten se, mistä mä olen ihan samaa mieltä ChatGPT:n kanssa, on tämä aloita pienestä ja iteroi. Että siihen kannattaa suhtautua ja kannattaa lähteä liikkeelle iteratiivisesti jostain kulmasta, eikä missään nimessä niin, että nyt me viemme tämän päästä päähän prosessin ja toimintatavan seuraavalle tasolle, niin en usko, että on oikea ratkaisu tai reitti. Sitten on se, että jos ei tiedä, mitä pitäisi tehdä, niin konsultoi asiantuntijaa, ota mukaan asiassa jotain ymmärtäviä tahoja. Ne yleensä vauhdittaa sitä alkuun pääsyä ja kehitystiekartan tekemistä. Ja sitten on toki tosi tärkeää ymmärtää, että mikä teknologia istuu minkäkin ongelman ratkaisemiseen, ettei lähdetä vasara kädessä näkemään nauluja, että kaikki ongelmat on nauloja. Sitten on se feedback loopit ja jatkuva kehittäminen. Ja sitten ei voi olla nostamatta tietosuojaa ja tietoturvaa, kun puhutaan tekoälystä, niin pitää ymmärtää, miten sitä käytetään. Nyt me rupeaa aika loppuun, niin Jep. mä jätän tämän tähän. Hyvä, kiitos. Mä vähän täältä jo ajattelin, että täytyy vinkkailla. Meillä on tullut pari kysymystä. Käydäänkö ihan nopsaa läpi? Meillä on minuutti peliaikaa. Ensimmäinen kysymys Katariinalle. Tutkittiin PIM-käytössä olevia, niin oliko siellä muita PIM-ratkaisuja kuin Adeona PIM? Joo, siis me ei kysytty tarkemmin, että mitä käyttää. Lähinnä eroa haluttiin tehdä siihen, että onko keskitetty kaupallisen tuotetiedonhallinta käytössä vai ei. Joo, ja kysymys liittyy myöskin siihen, että oliko eri
brändien ratkaisuiden, PIM-ratkaisuiden tyytyväisyydessä eroa, mutta sitä ei tutkittu. Ei, sellaista tietoa meillä ei ole. Joo. Entä sitten syventävä, täällä on esihyvä kysymys, että siellä oli PIM-käytössä, siellä oli muutama hyvin pieni osuus, mutta kuitenkin, jotka oli tyytymättömiä silti tuotetiedonhallinnan tilaan, niin kertooko niin kuin tulokset, päästäänkö niin syvälle, että mikä siellä heitä sitten, miten he koki, että ratkaisu ei hyödytä? Joo, no siellähän tuli, kun katsottiin niitä perusteluja, niin siellä oli muun muassa, että vielä olisi niin kuin mahdollisuuksia hyödynnettävänä, mitä ei vielä välttämättä ole, niin kuin osata hyödyntää, eli ei ole niin kuin täyteen potentiaalisuus saatu sitä keskitettyä tuotetiedonhallintaa. Että sen Joo. tyyppistä oli. Okei, koska Ja totta kai niin kuin PIM-hän ei sovi ihan kaikkeen, Joo. mutta se oli enempi tuolla puolella sitten. Joo, kyllä. Joo. Kello on 10. Kiitos tosi paljon Patrik, erityisesti Katariina ja koko teidän tiimi siellä vastakaijulla. Kiitos tästä webinaarista, kiitokset kaikki osallistujat ja ei muuta kuin oikein mukavaa alkavaa kesää ja kiitokset tästä. Kiitos kovasti. Kiitos. Kiitos, moi. Hei. Moi.